No niin, seuraavaksi näytän sinulle D-duuriotteen ja A-duuriotteen. D-duuri otetaan toiselta ja kolmannelta nauhalta siten, että laitetaan tänne kolmannelle nauhalle toiseksi alimmalle kielelle, sitten toiselle nauhalle alimmalle kielelle sekä kolmanneksi alimmalle kielelle. Kahta ylintä kieltä ei soiteta. Eli tämä oli D-duuri. A-duurissa käytetään vain tätä toista nauhaa. Alinta kieltä ei soiteta, vaan siitä 3 seuraavaa mahdotetaan kaikki tuolle samalle nauhalle. Alinta kieltä ei soiteta. A- ja D-duuri olivat siinä, ja niitä tarvitset myös kun soitat Hepokatti-kappaleen, joka alkaa D-duurista, eli tästä. Ja menee näin. Oli hepokatti maantiellä poikittain, jala vei. Ja se kaiveli haravalla hampaitaan, jala vei. Jala vei, jala vei, jala vei, jala vei, jala vei, jala vei. Ja se kaiveli haravalla.